Tuli käytyä Savitaipaleen Pöksänlahdessa. Pöksänlahti on Savitaipaleen kuntakeskuksesta tasan 3 kilometrin päässä oleva vanha Savitaipaleen kunnan omistama leirikeskus. Tein ensimmäisen filmin mielipiteineen alueesta noin 3 vuotta sitten. Tuolloin kävi selväksi, että alue oli hylätty joko tietoisesti tai tarkoituksella rappeutumaan. Samoin siinä sitten purkautuivat aiesopimukset erään mäntyharjulaisen rakennusliikkeen kanssa, joka oli ostamassa tuota aluetta. Sen jälkeen kunnassa kuumeisesti mietittiin, mitä alueella tehdään. Ja noin 2 vuotta sitten päätettiin alue tontittaa ja myydä. Tuolloin julkisesti sanoin, että asetan kyseenalaiseksi niiden ihmisten arviointikyvyn. Siis toistan, asetin kyseenalaiseksi niiden ihmisten arviointikyvyn, jotka päättivät, että tuo Pöksänlahden alue laitetaan myyntiin. Sanoin, että ei tule käymään kaupaksi tässä Suomen ja maailman tilanteessa. Ensinnäkin se on kaukana keskustasta, 3 kilometriä. Ranta aukeaa itäkoilliseen. Tontit, omarantaiset tontit ovat kalliita. Ja jos joku haksahtaa sinne rakentamaan, niin hän toteaa rakennettuaan, että talon arvo on pienempi kuin mitä hän siihen rakennusaikana on rahaa laittanut. Eli väitin tuolloin, että on täysin kyseenalaista, että yksikään tontti menee kaupaksi. Nyt on käynyt sitten selväksi, että niin kävi. En tässä nyt lähde ketään ihan sormella osoittamaan, mutta niin kävi. Tontit jäivät myymättä ja noin 20-30 000 rahaa siihen hankkeeseen upotettiin, vaikka siitäkin samassa yhteydessä monet minun lisäkseni varoittivat. Kyllä tämä Pöksänlahti on pitkä miinus Savitaipaleen touhuissa parantaa jotain, mitä sitä en tiedä. Nimittäin myös oli selvää, että tuo Pöksänlahti ei millään lailla Savitaipaleen elinvoimaisuutta lisää eikä tule lisäämään. Tuo alue on ainutlaatuinen ja sille on kyllä muita käyttötarkoituksia, vaikka jättää tuleville sukupolville silleen. Tänään kävin siellä katsomassa. Tuolloin 2 vuotta sitten lupasin ihan filmillä, että käyn katsomassa sitten, kun on käynyt selväksi, että yhtäkään tonttia ei käynyt kaupaksi. Tänään kävin. Tässä näette kuvasato.